Tässä esityksessä käyn läpi 2 teemaa, joita yritysten kannattaa huomioida, kun suunnittelevat sosiaalisen median käyttöönottoa. Ensimmäinen on sosiaalisen median organisointi ja pelisäännöt, ja toinen on se, miten saadaan sosiaalinen media osaksi yrityksen liiketoimintaa. Kun olen tavannut eri organisaatioiden edustajia, moni on todennut, että sosiaalinen media ja sen haltuunotto on yrityksissä asialistalla tänä vuonna. Osa yrityksissä on tehnyt strategiassaan linjauksia sosiaalisen median osalta, mutta monessa yrityksessä vielä pohditaan, että miten saataisiin sosiaalinen media osaksi liiketoimintaa ilman, että se on nippu irrallisia kokeiluja tai erillisiä kampanjoita. Olen tutkinut eräässä isossa suomalaisessa konsernissa syitä, miksi siellä ei olla lähdetty hyödyntämään sosiaalisen median palveluita. Syyksi paljastui, ettei oikein tiedetty, kenen vastuulle sosiaalinen media kuuluu ja kuka saa osallistua sosiaalisen median palveluissa käytäviin keskusteluihin asiakkaan tai muiden kohderyhmien kanssa. Ihmiset haluaa luonnostaan toimia oikein, ja jos ei tiedetä mikä on oikein, voi tuntua paremmalta jättää asia tekemättä kuin ottaa riski, että toimisi väärin. Kun sosiaalisen median välineitä ja työkaluja on alkuun kokeiltu, yrityksissä on tämän jälkeen ryhdytty luomaan myös ohjeistuksia ja pelisääntöjä sosiaalisen median käytölle. Kenellä on oikeus perustaa tuotteelle tai palvelulle Facebook-sivu ja kenellä tosiaan on oikeus sitten ihan osallistua siihen keskusteluun asiakkaiden kanssa. Joissakin organisaatioissa on luotu etukäteen myös suunnitelmia mahdollisten kriisien varalle. Miten toimitaan, jos yrityksille käy, kuten kävi hotelli Ellivuorelle keväällä 2011. Ellivuoren tapauksessa eräs hotellin hintalaatusuhteeseen tyytymätön asiakas kuvasi huoneen ja laittoi videopätkän YouTube-palveluun. Parissa päivässä se videopätkä keräsi lähes 200 000 katsojaa ja hotelli Ellivuoresta käytiin vilkasta keskustelua erilaisilla keskustelufoorumeilla ja sosiaalisen median palveluissa. Ainakin Facebookissa keskustelu oli vilkasta. Ohjeistuksissa voidaan ottaa kantaa myös ulkoapäin tuleviin vaatimuksiin. Pörssiyhtiöissä esimerkiksi lait sanelevat, mitä saa yrityksen ulkopuolelle kertoa missäkin vaiheessa, ja samaten julkisen hallinnon puolella on määritelty, miten paljon valmistelussa olevista asioista saa ulospäin kertoa. Ja eri palveluiden käyttöohjeet on myös syytä huomioida näissä organisaation ohjeistuksissa. Aiemmin on esimerkiksi ihan virheellisestikin kehotettu tiettyjä julkisen sektorin työntekijöitä luomaan Facebook-palveluun 2 erillistä profiilia, toinen ihan vapaa-ajan käyttöön ja toinen työkäyttöön. Tiedän esimerkiksi, että on pappeja ja nuorisotyöntekijöitä, joille ihan ohjeissa kerrotaan, että näin kuuluisi tehdä. Mutta 2 profiilin luominen yksityishenkilölle ei ole Facebookin käyttöehtojen mukaista, eikä ole oikein ohjeistaakaan tällaiseen palveluiden väärinkäyttöön. Ja siinä vaiheessa, kun sosiaalisen median käytössä päästään pidemmälle, huomio alkaa kiinnittyä jo vähän strategisiimpiinkin asioihin. Sosiaalisen median hyödyntäminen lähtee liikkeelle siitä, että mietitään, miten sosiaalinen media voi auttaa yrityksen tavoitteiden saavuttamisessa. Jos otetaan esimerkiksi vaikka koulutusyritys, jonka tavoitteena on saada 20% lisää hakijoita yhteen koulutusohjelmaansa, niin ruvetaan pohtimaan, että miten sosiaalinen media voi auttaa tämän tavoitteen saavuttamisessa. Sosiaalisen median palveluiden kautta tämä koulutusyritys voi saavuttaa entistä laajemman yleisön ja saada enemmän omaan kohderyhmäänsä kuuluvia ihmisiä klikkaamaan itseensä sinne yrityksen nettisivulle ja tutustumaan tarkemmin tähän koulutusohjelmaan. Sitä ennen täytyy myös selvitellä, missä se koulutusyrityksen kohderyhmä netissä liikkuu, ja mennään itsekin sinne, jalkaudutaan niihin palveluihin.
Koulutusohjelman kiinnostavuutta voidaan lisätä luomalla vaikka oma blogi, jossa sen koulutusohjelman opiskelijat kertovat ihan opiskelijalta opiskelijalle, minkälaista on tavallinen opiskelu siinä koulutusohjelmassa. Kerrotaan ihan käytännönläheisesti, mitä kaikkea opiskeluihin kuuluu. Blogin kautta halutaan tuoda se koulutusohjelman sisältö tutummaksi siitä kiinnostuneille. Ja Facebookin käyttäjätilastoja tutkimalla saadaan helposti selville, kuinka suuri osa mistäkin ikäluokasta kuuluu Facebookiin, ja usein opiskelijoiden ollessa kyseessä voidaan huomata, että suurin osa on Facebookissa, joten tämä koulutusyrityskin haluaa olla läsnä siellä. Koulutusyritykselle ja ehkä myös koulutusohjelmalle voidaan perustaa Facebookiin oma sivu. Ja tällä koulutusohjelman Facebook-sivulla yrityksen edustajat voivat käydä keskustelua sitten tämän oman kohderyhmänsä kanssa ja myös ihan tiedottaa ajankohtaisista asioista. Myös tutkimushanke voi hyödyntää sosiaalista mediaa. Nettisivujen kautta voi tapahtua se virallisempi tiedotus, kerrotaan uusista julkaisuista ja tutkimusraporteista. Blogissa ja Facebook-sivulla sitten taas voidaan avata tutkimusprosessia, kerrotaan mitä kulissien takana tapahtuu ja tuodaan ne henkilötutkijat ja heidän asiantuntijuutensa esille. Twitter-palvelussa ja LinkedInissä nämä hankkeen asiantuntijat voivat keskustella oman tiedeyhteisönsä kanssa ja raportoida uutisia alan konferensseista ja tapahtumista. Tutkimuksesta tai yrityksestä voidaan kertoa paitsi tekstinä, niin myös videolla. Mutta harvalla organisaatiolla on resursseja hyödyntää ihan joka ikistä sosiaalisen median palvelua, joten valintoja täytyy tehdä. Ensiksi täytyy miettiä, mitä palveluita se oma kohderyhmä käyttää. Tällä hetkellä Facebook on aika varma valinta, sillä sen käyttäjämäärä lähestyy jo 2 miljoonaa Suomessa. Joskus oma kohderyhmä voi löytyä muualtakin netin keskustelusivustoilta, ja silloin organisaatiossa kannattaa miettiä, voidaanko jalkautua sinne. Suomen poliisi on hyvä esimerkki tällaisesta organisaatiosta, sillä poliisi löytää paitsi Facebookista, niin myös Suomi24-sivustolta ja IRC-galleriasta. Eräs yritys, joka aktiivisesti hyödyntää sosiaalisen median palveluita, kertoi, että se haluaa käyttää elinkaarensa eri vaiheissa olevia sosiaalisen median palveluita. Tällä tavalla voidaan luoda myös haluttua mielikuvaa siitä yrityksestä. Näytetäänkö, että ollaan mukana siellä, missä valtavirta liikkuu, vai halutaanko tavoitella myös niitä ensimmäisiä pioneerikäyttäjiä? Liiketoiminnassa sosiaalista mediaa voidaan hyödyntää eri osa-alueilla. Vuorovaikutus nykyisten ja potentiaalisten asiakkaiden kanssa tulee monelle ensimmäiseksi mieleen, kun mietitään sosiaalisen median käyttöä, mutta sosiaalista mediaa voidaan hyödyntää myös organisaation sisällä. On olemassa sovelluksia, jotka toimii kuten lainausmerkeissä sisäpiirin Facebook. Perinteiseen intranettiin verrattuna näissä palveluissa on viety pidemmälle sosiaalinen vuorovaikutus ja verkostoituminen toisten käyttäjien kanssa. Lisäksi ne tarjoaa hyviä keinoja osaamisen ja henkilöresurssien paikantamiseen ja löytämiseen. Sosiaalista mediaa voidaan hyödyntää myös eri toimijoiden välillä, eri organisaatioiden välillä. Paljon on yritysten yhteistyöprojekteja tai oppilaitosten ja yritysten yhteisiä projekteja, missä haluttaisiin käyttää samankaltaista sovellusta kuin vaikka tämä Facebook. Itselläni on hyviä kokemuksia Yammer-nimisen sovelluksen käytöstä eri organisaatioiden edustajien kesken. Välineisiin kannattaa tutustua tai ainakin seurata sosiaalisen median palveluissa niitä henkilöitä, jotka työkseen näitä uusia palveluita seuraavat ja niistä raportoivat. Joskus nimittäin voi käydä niinkin, että sosiaalisen median palvelut eivät ainoastaan tue liiketoimintaa,
vaan voivat luoda ihan uusia mahdollisuuksia ja olla uuden kilpailukyvyn lähteitä. Ja ihan lopuksi kannattaa muistaa, että sosiaalinen media yrityksen käytössä ei ole kuin yksittäinen uuden järjestelmän käyttöönotto, vaan se on pikemminkin pidempi prosessi. Ja sosiaalinen media, se voi tuoda mukanaan ihan uudenlaista avoimuutta ja läpinäkyvyyttä, ja sitä ei aina vanhemmissa hierarkisemmissa organisaatioissa ihan pureskelematta niellä. Mutta on tätä sosiaalista mediaa odotettukin. Nyt aletaan lunastaa niitä 90-luvulla esitettyjä lupauksia internetin hyödyistä liiketoiminnalle. Ja eilen Twitterin uutisvirrasta tarttui silmiin hyvä lause: yrityksen ei kannata taistella aaltoja vastaan, vaan opetella surffaamaan niiden päällä.